Tervetuloa tänne Levitunturille. Minun nimeni on Rainer Peltola ja toimin erikoistutkijana Luonnonvarakeskuksessa Lapissa. Täällä Levitunturilla me sovellamme tutkimusta siihen, että pyrimme luomaan ympäristöjä, jotka ovat matkailijoille ja tietysti myöskin paikallisille asukkaille mieleen. Ja tänne me pyrimme luomaan sellaisia olosuhteita, jotka suosivat luonnonmarjojen, etenkin mustikan satoja. Ja tällä hetkellä mustikka kukkii täällä levillä ja jotta niitä marjoja saataisiin, niin näiden kukkienhan pitää tietenkin pölyttyä. Mitä enemmän näitä pölyttäjiä on, sen parempi. Mustikka, kuten melkein kaikki suomalaiset luonnonmarjat, nehän ovat hyönteispölytteisiä, eli ilman pölyttäjähyönteisiä ei marjoja tule. Ja kaikkein tärkein hyönteisryhmä, joka tätä mustikan pölytystä hoitaa, niin on erilaiset kimalaiset. Kimalainen onkin aivan erinomainen pohjoisiin oloihin sopeutunut pölyttäjä. Ja se mikä siinä on mainiota on se, että se kykenee lentämään ihan muutamankin asteen lämpötilassa ja yhden päivän aikana se ehtii vierailemaan jopa tuhansissa kukissa. Kimalaisen lisäksi on toki muitakin pölyttäviä hyönteisiä ja yksi tällainen ryhmä on erakkomehiläiset. Näiden erakkomehiläisten menestymisen ehtona ovat tarjolla olevat pesäpaikat ja sopiva pesäpaikka on lahoava puu, jossa on jo valmiiksi koloja ja halkeamia. Erakkomehiläisnaaras laskee munansa tällaiseen koloon ja laittaa jälkeläisilleen eväksi mettä ja siitepölyä ja sulkee sitten kolon suun. Tämän takia tätä lajiryhmää kutsutaankin erakkomehiläiseksi, ne kun eivät muodosta yhteiskuntaa kuten kimalaiset tai tarhamehiläiset. Tällaiset kuolleet lahoavat puut, jotka ovat hyviä luonnollisia pesäpaikkoja näille erakkomehiläisille, niin niitähän hoidetuissa talousmetsissä on vähän niukanlaisesti ja voidaankin sanoa, että monissa paikoissa näillä erakkomehiläisillä niin niillä on asuntopula. Ja tätä asuntopulaa voidaan helpottaa rakentamalla tämmöisiä niin sanottuja keinopesiä ja näitä keinopesiä me olemme tänne Levin metsiin tuoneet. Keinopesät ovat yksinkertaisimmillaan koivupölkkyjä tai lehtipuupölkkyjä, joihin on porattu erikokoisia reikiä. Täältä keinopesän poratuista reiistä, niin täältä sitten aina näitä uusia pölyttäjäsukupolvia lähtee maailmalle ja täältä kun ne kuoriutuvat, niin ne ovat sitten heti ja välittömästi valmiita siihen tärkeään pölytystyöhön. Eli näillä keinopesillä saadaan kyllä tätä asuntopulaa helpotettua, mutta näiden asuntojen lisäksi erakkomehiläisille vähintään yhtä tärkeä asia on sitten ravinnon riittävyys. Ja sitä ravintoahan pitäisi tosiaan olla tarjolla koko kasvukauden ajan. Kuten näimme, niin täällä Levin alarinteiden metsissä kenttäkerroksesta löytyy kyllä runsaasti mustikkaa, mutta ei sitten oikeastaan kovinkaan paljon muita kukkivia mesikasveja. Siinä vaiheessa, kun mustikan kukinta loppuu, niin ravinnon määrä vähenee ihan olennaisesti. Tämä ravinnon riittävyys ei ollut mikään ongelma silloin, kun metsäluonto oli vähän monimuotoisempaa. Esimerkiksi metsälaidunnuksen ansiosta metsissäkin oli kukkivia niittyjä. Täällä Levitunturilla me olemme hyödyntäneet laskettelurinteitä istuttamalla näihin rinteisiin kukkivien ketokasvien kaistaleita. Ja ketokaistaleiden kohdalta siitä on poistettu ylin heinäkerros. Mineraalimaan päälle on sitten laitettu jonkin verran kasvuturvetta ja sitten on kylvetty nämä mesikasvit. Eli näillä kahdella loppujen lopuksi aika yksinkertaisella toimenpiteellä saadaan aikaiseksi elinvoimaisia pölyttäjäpopulaatioita, mikä sitten näkyy marjasadoissakin. Ja meidän muualla tehtyjen tutkimusten perusteella niin marjojen määrä lisääntyy jopa 50% silloin, kun näiden pölyttäjähyönteisten elinoloja ollaan parannettu. Ja tietenkin kun täällä Levillä nyt ollaan, niin tätä suomalaista marjapoimintakulttuuria, joka kuitenkin eurooppalaisessakin viitekehyksessä on aika omanlaisensa ja jopa ainutlaatuinen asia, niin voidaan esitellä sitten matkailijoillekin. Ja täytyy muistaa, että se mikä tässä marjanpoiminnassa meille suomalaisille on arkea, niin se voi olla matkailijalle hyvinkin iso elämys.